Jatketaan. Jotain muuta. Mitä sitä kannattaa? Open. Mitä sitä kannattaa? No, tällä kannattaa vähän suunnitella. Mutta ei se mitään sitä ole. Ei ole probleemi. Mä yhtään tästä vaikka tässä tehdessä, mä saan asettaa rahaa. On täällä ryskyyttyä. Se on hyvä. Mä tarkoittaa tarkkaan näitä vähän takaa lomalta. Ei pakko vaan sanoa, miten te muuta mä voin sanoa. Tämmönen me saadaan. Millaisen paikka voisi olla töissä? Nyt se tulee varmaan kaikki paikat tukkiin. Voi nyt. Olisiko se tois? Ei, nyt mä löysin. Nyt käydä päivittäin. Joka on pelissä se. Nyt on se, että kertomaan mulle rokittua, niin eikö mä voin tuolla aina se pelaamassa aloittaa? Miksi mä saan monia? Oh my god! Onko mä bored tästä pelistä? Niin, miksi tää peli on näkään? Caster! Kunkis, tulkaa nyt tänne nyt. Tulkaa nyt joku tänne aseta. Jos mä otan tänne mun ryökkiin. Olko 2 päivää? Ai mun ryöstintä. Olistaan pakkaanut tästä. Mä haluan tiimistä se tuossa Amerikassa läksiä. Ampitekään mikään happunut. Täänpä sitä tänne kunnon liikuntapuolella. Koska miksei? Sillä me säästään yhdellä kylti. Miehillä yhdistyä. Nyt pitää yhden kyltin täällä. Miten hyvä juttu, yhden kyltin säästö. Mutta saattaako roskisia kun on sitä mun tyhmä edes kävellä. Tänne lähemmällä roskikselle, joka on tuolla. Mä en tiedä mikä logiikka on. Vai onko tässä jotain logiikkaa? Ehkä ei. Mutta mistä se on? Minä olen valoja. Ilman mä haluaisin myös kävellä pimeässä, mutta... No, työtapaturma pitää muuttaa. Mutta jokainen meillä on kyllä. No, tällainen. Hei! Tähänpäs tähänkin uusi juttu. Ei kiinnostaa. Closing. Noin. Tulkaa avoin, open. Laptop ei näin köyhässä pelissä. Laptop on vaan open. Menkää parempi töihin. Niin. Menkää parempi töihin, tulkaa mun vipusten tätä. Massia. Eli Kiina. Miksi mä oon lähdetään? Voi nyt. Onko täällä ennen?
Jos meillä on toveri rahaa. Mutta meillä on mitään otsirahaa. Logik. Nyt on kaikkea, mä ainakaan rakentaa. Mä en oo ikinä osannut. Nyt saatte haukkaa mua kanssa oikeesti. Voi nyt. Meidän rahat tarvii. Voi nyt. Boring. En enää ikinä rakennuttaa. Koska vähän siitä sitten kun näin. Ja blablabla. Ja blablabla. Ja blub. Menee nyt, mä en halua testiä. Mä katsotaanpas tänäkin. Oh my god! Näitä tulee. Pysykää pois, mä en halua tätä. Tommosta on. Kerran kannattais mennä tänne kunnon VIP-paita. Puuttuukin kunnon VIP-paitas. Hölö. Siinä on se sama VIP-paitas. Varmaan joka verran kerran tänne kunnon VIP-paita. Mistä voitte nähdä, kun näyttää kyllä niin hirveä? Ai, ihan hirveä. Mietin, jos mä ajattelin tähän hirveä. Mutta mä en tiedä. Mutta mun mielestä näyttää ihan kauniita oikeesti varmaan. Tai mitä sanotaan. Se sai ihmisen vaatteesta. Roasted. Mä roastin ihmisen, se on kyllä hirveä. Miksi sä tunnet mun roastus? No mä varmaan kun sä elää. Roasted on game. Kaikki takas, mä en halua konkurssia. Mut se voituspelistä on konkurssia, muistatko? Ei. Mutta jos sä pelaat jotain... En tiedä mitä. Jotain Supermarket-simulaattoria, siinähän kyllä konkurssi. Muistatko sinä? Mä oon vähän pelannut sitä. Jos varmaan pelataan joskus jotain tuotusversiota sitäkin joskus. En mä tiedä. No voi nyt. Löytyy ilmanen vessaka. Mutta loppuun pelissä mä varmaan kirjoitais tonne. Tonne ihan kauan. Joo, nyt olen 5 tuntia vessasta. Ja se olisi kyllä varmaan jostain vartiosta alla. Jee, siinä mentiin. Tää on niinku särkyneellistä kokonaan. Ja metreillä, niin sit se näyttää enemmänkin. Joitakin muuta. Voi ainakaan siltä kerran. Ja no. Pitäisikö mennä ite kotoimaan? Jup. Onko tää kuulee? No nyt kuulee pelin haistakko sinä. Pelin haistakko sinä.
Ja sitten... Läpi mekaan. Mä haluan roskia. Roskat pois. Ottakaa roskiin tai ottakaa oman taskuun. Nyt mä varasin, että sit kun teet tarvitsevat tippuu roskat, sit ne menee maahan. Nyt mä varasin nähdään semmoista erikaa. Infinity Money Glitch. Ja mä en tiedä voiko se noin sanoa. Näin ehkä. Nyt täällä on mitä toivoa. Mä olen toinen jotakin. Tän on ruma marjapuska. On tää kaunis. Mä sanon tää kyllä sellaista kirkkoa. Voi miksi tää on kiinni? Tähän mä saan näkökulmasta paljasta laittua. No mä sen takia poistan, että sulla tää ravinto. Läht tänne. Mene pois, mene. Mä laitan sen vähän parempaa. Laitan sen vähän yhdysvaltaista oilia. Katsokaa nyt oikeastaan, mä oon hyvä sisustamaan. Puut ei voita, mutta öljy voittaa. Niinpä sitä sanoo. No yks tämmönenkin tuohon vielä. Mä vähän ehkä pelottelua. Jos oot ottanut paikkaa, niin pitää kärkeä tänään säikkyttelykoneesta. Eli Mr. Skeletonista. Tää on eka vaihe. Nyt. Mitä tuut tänne, että tää on niin sanotusti eka vaihe. Tuolla on säikkynyt. Noin. Otetaan noista videolla puhutaan. Katsokaa kun se tuli. Terve!